Moi! Mä oon huomannut mun kanavalla viime aikoina pari kommenttia ihmisiltä, joiden mielestä on ihan mahdotonta oppia suomea, jos ei asu Suomessa. Ja mä haluaisin jakaa mun omat ajatukset tästä aiheesta, koska mä en halua, että joku innokas suomen kielen opiskelija lannistuu nähdessään tällaisia kommentteja, koska asia ei ole ihan näin mustavalkoinen ja mä selitän tässä videossa miksi. Nämä, joiden mielestä ainoa keino oppia suomea on asua Suomessa, ajattelee, että kun sä asut Suomessa, niin suomen kieli ympäröi sut ja sen ja Suomen intensiivikurssin ansiosta sä sit opit suomea. Kuulostaa hyvältä teoriassa, mutta entäs sit nämä, jotka on asunut Suomessa 10 vuotta eikä kuitenkaan puhu suomea? Mikä meni mönkään? Nimittäin sun ei välttämättä tarvi osata suomea asuaksesi Suomessa. Mä voin kertoa, että jopa mun pienessä kotikaupungissa pärjää ihan hyvin englannilla. Nykyään monessa työpaikassa voi puhua englantia, monet korkeakoulututkinnot on myös englanniksi, ja mikä tärkeintä, tyyliin kaikki suomalaiset puhuu ainakin kohtuullisesti englantia. Joten sä voit asua Suomessa, mutta ympäröidä itses kokonaan jollain muulla kielellä, mikä ei tietenkään edistä sun suomen kielen taitoja. Okei, mutta entä sit jos sä et asu Suomessa? Onko sulla mitään toivoa, jos edes Suomessa asuvat ei välttämättä opi sitä? Ei hätää. Mä toivon, että sä ton edellisen esimerkin avulla ymmärrät, että tärkeämpää kuin se, missä sä oot, on se, mitä kieltä sä kuuntelet päivästä päivään. Jos sä opiskelet luonnollisen metodin avulla, sä aktiivisesti kuuntelet suomea lähes joka päivä. Ja sit kun sä edistyt, sä voit alkaa kuunnella suomalaisia podcasteja, sarjoja tai elokuvia lisäten suomea yhä enemmän sun päivään. Ja tän tekee mahdolliseksi tää niin ihana asia kuin internet, mikä tarkoittaa sitä, että sä pystyt käydä suomen kielen kursseilla ja löytää suomalaisia keskustelukumppaneita, vaikka sä asuisit toisella puolella maapalloa. Joskus tuntuu, että ihmiset unohtaa, mitä kaikkea internet mahdollistaa, etenkin kun puhutaan kielten oppimisesta. Se ei ole vaan kissavideoita varten, hei. Ja mä oon itse elävä esimerkki siitä, että sun ei tarvi asua siinä maassa, jonka kieltä sä opiskelet. Mä opiskelin italian, kun mä asuin vielä Suomessa, enkä siis vaan alkeita, vaan sit kun mä muutin Italiaan, niin mä aloin käydä maisteritason kursseja italiaksi ja mä hengasin vaan italialaisten kavereitten kanssa. Mun kurssilla on myös paljon opiskelijoita, jotka ei asu Suomessa, mutta on edistynyt huomattavasti, joten tää ei ole mikään totuus, että pelkästään Suomessa asuvat vois oppia suomea. Mä tiedän, että mä saan varmaan monelta vihat päälleni tästä mielipiteestä ja ehkä kommentteja ihmisiltä, jotka asuu Suomessa ja kuuntelee suomea koko ajan, mutta ei kuitenkaan ymmärrä sitä. Jos oot yksi niistä, niin please, älä valita, vaan liity mun kurssille. Eikä mun tarkoitus ole loukata ketään, vaan antaa toivoa myös niille, jotka ei koskaan aio muuttaa Suomeen, mutta haluaa oppia suomen kielen. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Moikka!